No niin, tervepä terve vain kaikille kahteille. Tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa tuotaisiin jännä kotia täältä Akko Suomen Seneo myyntipisteeltä. Tää oli täällä huollossa, vaihtoivat tuon niinku takaohjauksen sähköventtiilin, kun siinä oli vähän sanomista ja takuuta tässä on jäljellä, niin takuun piikkiin muistaakseni meni. Käydään tästä nyt kiertää ihan huvikseen, mitä täällä on vaihtokoneita. Niin mielenkiinnosta tästä tuon lauantai-päivässä. Se on oikein Magnumi 335 ja 920 Action ja T7 ja T-sarjalaista on ja täällä on S-laista ja venttiä ja jontikkaa ja näin. Niin tämähän myyntipiste, tämä Jussi Laitamäkihän kuvaa näistä esittelyvideoita, että näkee kaikenlaista näistä koneista. Siinä on venttiä, pientä, isoa ja joku 700-sarjalainen tuo yksi. S-läinen, otetaan kuva. Jonkunlaista. Nyt ei vaan tultu konekaupoille. Nyt tällä hetkellä sellaisia ei ihan ratketa, mutta ja tuo niinku on ihanan näköinen tuo Magnumi. Tykkään. Oikein nahkasisusta. 65 verolla. Oi oi. Kyllä mä tuon voisin vaihtaa vaikka kormikki, olisi oikein porvar. Mutta joo. Täällä on jotain huoltoon meneviä ja sitten on jotain myytyjä. Tai myyty, ainakin yksi noista. Tämmöstä peliä täällä päin. Sampokissien. No. Kaupunkimatkailua. Mä vein tämän tänne viime viikon keskiviikkona koulun jälkeen. Täällä nyt mikään kiire ollut, niin kesti sitten vähän se osissa ja ennen kuin pääsi sisälle käsittelyyn. Tykkään näistä kaupunkia just vain. Joo, nyt päästään oikein isolle tielle. On tässä semmonen 100 kilometriä ja suurin piirteinpä päästettävää kotia. Suurin piirteinpä kotia, juu. Oishan tällä Seinäjoella vaikka ja mitä koneliikkeitä, mutta tuota niin. Katsotaan
katsottiin tuossa hiukkasen takkon valikoimaa, mitä siellä olisi jänniä koneita. Olisiko mitään kiinnostavaa ollut, ja olihan siinä niitä, mutta nyt ei ole traktorin päivitys mielessä. Apulantojen hinnat on noussut ja kaikki hinnat, polttoaineet ja kaikki, mutta tuottajan leipä vaan pienenee, kun tuottajahinta ei nouse samassa suhteessa tai minkäänlaisessa suhteessa. Niin tää on vähän, joutuu kärvistelemään vanhoilla, kun ei ole kannattavaa laittaa uutta. Kähveet. Pikkunen pillikupis. Ei jatko. Rynkyti, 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 rynkyti. Puuttuu tärkeitä osasia, kun rynkyti, rynkyti. Hehe, ei sentään. Tältähän päin mä 502 toi. Joku sanoi, että se oli heräteostos, no en mä nyt tiiä. Laitettiinpa kuntoon ja vähän ajeltiin ja oli tarkoitus vaihtaa nelikkoon, mutta myytiin pojessa nelikkoa etsiessä. Eilen soiteltiin muun muassa yhdestä vaan ihan kyseltiin kaikkia perustietoja. Mikään hengenhätä, tuota koneita ihan tarpeeksi on pihassa kyllä jo. Tästä valametin raadosta. Niin ja 359 laitettiin eilen vinssikin, kun oli koulusta etäpäivä. Kun on välillä niitä varattuja päiviä, että jos olisi tehtäviä tekemätä, niin saisi niitä sitten tehdä. Ja se on hyvä, että jos ajalla on tehnyt niin kuin minä, niin saa helpotusta. Ei tarvitse niin paljon käydä koulussa. Oli tämmönen video. Minä en nyt tiedä mitä tästä sen enempää kuvais. Matka on jännä, suoraa tietä ja aakeita ja laakeita tässä. Tässäpä tässä, mutta joo, ei kai siinä. Tilakkahan kanavaa, laittakaa kello päälle, niin saatte ilmoitukset uusista videoista. Ja me nähdään sitten ensi videossa, mikä se ikinä onkaan. Se olisi mun puolesta moro.